Graffiti meissä elokuva idea lähti 2 vuotta sitten, kun oli tarkoitus tehdä ensimmäistä kertaa täyspitkä draama ja täysin tosissaan. Sitä yritettiin tehdä kerran 1,5 vuotta sitten, mutta niillä taidoilla sit ei tullut mitään ja idea haudattiin. Näitäpähän nää pysyy korvassa, vähän paremmat kuin edellistä. Elokuvan tarina on syntynyt tällä tavalla melko perinteiseen tapaan, että tässä eläessäni parin vuoden varrella on painanut mieleen tapahtumia, mitkä sopis elokuvaan, niin sitten ne on yhdistetty tarinaksi. Aiotko hakkaa sen muijan? Kun ne on varmaan myös nyrkkelmatsi, et sä tajuu. Turpa kiinni molemmat! Joo, mä tapasin Miikan tuossa noin toisen projektin merkeissä. Itse asiassa pyydettiin sitä. Sitten siinä samalla kun kuvattiin sitä, Miika näytti jo valmiiksi tai valmiina olevia pätkiä sen omasta leffasta, joka oli silloin vielä Graffiti nimellä. Ja sillä oli tosi vähän mitä näyttää, mutta se vähän riitti vakuuttamaan mut. Ja mitä käsikirjoitusta ei koskaan tehty elokuvalle, ellei nyt lasketa niitä 12 muistilappua, mitä mulla on huoneen seinällä. Ja se on vedetty niinku päästä suoraan storyboardille. Eikä, et sä kuvaa? Aluksi mä kuulin, että Miika aikoo tehdä semmosen pitkän version koko illan elokuva, niin mun rupesi vähän pelottaa, koska mä olin ennen tehnyt vaan tällaisia lyhäreitä kanssa. Ja mä tiedän, mikä homma niissäkin on ollut. Että ehdottomasti suurin ongelma tässä elokuvassa oli se, että piti löytää Tonin rooliin sopiva henkilö. Ja ihan viime tingassa sitten, kun kuvauksia oli itse asiassa pidetty muutaman kerran, niin keväällä löytyi Olli Similä. Tosiaan Miika soitti mulle ja sanoi, että mä olen kuulemma kiinnostunut näyttelystä. Olin silloin sille kaverin tyttöystävälle luvannut näyttelyväni jossain elokuvassa. Ja no, sitä 20 minuuttia sitten sumplittiin puhelimessa ja sovittiin tälle, että mentiin kebabille ja juteltiin ja Miika selitti, mikä on homman nimi ja sitten mä päädyin mukaan. Ei natsaa, ei natsaa! Lähetä vittuun! Hän oli itse asiassa jo 4. Tonin näyttelijä ja muun muassa näissä kohdissa, missä Toni tekee itsemurhaa sillalla, niin on kaikissa kuvakulmissa, missä ei naamaa näy selvästi, niin ihan edellinen näyttelijä hommissa. Tosiaan mä näyttelin myös Jakea siinä sivussa ja se oli aika helppo näytellä sikäli, että Jake on aika passiivinen henkilö. Se ei oikeastaan niinku, se kuuntelee paljon, mutta se ei niinku, se ei muuta tätä tapahtumien kulkua. Samalla tavalla kuin Toni, jolta tulee näitä ehdotuksia paljon. Ja henkilökohtaisesti Toni olisi ollut varmasti helpompi näytellä. Kaikki sen ajatukset on kuitenkin mun ajatuksia. Ja Toni on köyhä jätkä. Silloin tapahtunut paljon vastoinkäymisiä sen elämässä ja huonot välit sen läheisiin. Silloin nämä Kanki ja Danny on läheisimmät ihmiset, ketä sillä on. Ja ehkä ne vastoinkäymiset on sitten pinttänyt sille tämän filosofisen ajatusmaailman sen päähän, että ei Toni ollut vaikea samaistua. Jotkut sen filosofiset aatteet ehkä ero itsestäni, mutta ei se ollut. Ei se mikään hirveän vaikea roolihenkilö ollut. Graffiti meissä elokuvasta, niin näyttelin tota Dannyä. Sitä roolista ihan fikasesti ja ihan yleisestikin Dannystä. Ensinnäkin oli ihan kyllä ihan mukava näytellä sitä, että oli mukava saada joskus vastakohta ihan niin kuin näytellä Daijua. Toivottavasti se meni läpi. Ja sitten ihan se Dannyhän oli siellä autotallissa, siellä oli niin kuin nuori jatka siellä. Ja se oli sitä kankea, pikkusen fiksumpi. Mun tehtävä apulaisohjaajana, no se on ehkä aika määrittävä termi. Oikeasti mitä mä teen tässä leffassa, niin katselen aika paljon noita valmiita pätkiä ja kommentoin niitä, etin virheitä, tuollaisia pieniä, mitä sitten Miikan omista silmistä sitten lipsahtaa, koska tiedättehän, että ihminen on sokea omalle työlleen, mä oon periaatteessa vähän se laadun tarkastaja. Mä oon ollut myöskin äänittämässä, kuvaamassa
auttamassa valaisussa. Kaikkea oikeasti tässä projektissa, jokainen on osallistunut periaatteessa kaikkeen. Että ei ole mitään sellaista tiettyä. Hankala oli aina välillä hahmottaa Miikan aivotuksia. Mä en tiennyt yhtään, mä en ollut yhtään kärryllä, että mistä se saa sen kokonaisuuden. Mistä ne, mä olin vaan näyttelemässä, tein duunit, Miika sanoi, okei, sä voit lähteä nyt, että sun osuus oli siinä. Se oli hankala. Tämä on Fata Morganan bileet. Meillä olisi tarkoitus saada tänne vähän enemmänkin porukkaa, kun meidän pitää lavastaa tänne 100 ihmisen bileet, mutta meitä on nyt tässä vaan 5. Ja tota noin. Tossa on mölymoopeli. Pistetään koko järvi kaikumaan sille. Se on varmaa. Niin joo, tätä mä en tullut ajatelleen. Annosjärvelle ihan sama keikka uudestaan, mutta vähän paremmin ja hienommin ja smoothimmin. Meillä on, voisiko sanoa, paskan tärkeät tommoset happisysteemit. Mitä nää on? Kvaffi. Kuvaukset venymistä ja Toni viimeiset tunnustukset siellä saunassa niin kuvattiin vasta nyt tammikuussa. Eli puoli vuotta muiden mökkikohtausten jälkeen. Ja sehän taas johtuu pelkästään siitä, että kukaan ei lähtenyt tähän mun ideaan, että oltaisiin kuvattu koko kesä, joka toinen päivä, 4 tuntia päivässä. Nämä kuvaukset siirtyi ikävä kyllä syksyyn vedessä, niin kylmä, että sinne ei enää mennä, mutta onneksi tässä maalla on helppo lämmittää. Otetaan vähän tänne. Hankala oli myös se, kun tämä ei ollut varsinainen duuni, että teki kaikkea muuta ohella, niin aikataulu oli niin vaikea sovittaa yhteen, niin etenkin ohjaajalla siinä meni hermot hyvin usein. Voitko nostaa miestä kännyä vähän? Voitko vittu nostaa sitä niin, että näkyy kuvassa? Jäljellä, nyt on hyvä. Tylsää. Ja sakke juokse nyt! Juoks! Mitä? Mikä meni? Nosta kännyn. Mitä? Mitä nyt? Taas sä nauraa. Juokse! Ei uudestaan! Mä oon tosi huono, mä en osaa reagoida silleen. Kurva kuulee! Tee nyt! Uudestaan N! Tee nyt! Tästä ei oikeesti tule mitään. Mitä? Uudestaan N! Mitä tuo saako kysyä? Kuuluks mä vaan nyt sen? Ei, no nyt sä voit vaan olla. Mä voin kuva. Vaan olla. Niin. Onks tää nyt hyvä matka? On. Niin Miika. Niin. Et mitä niin. Mä voisin kyllä kertoa, mikä tässä on menossa. Kaikki on paska mieli. Nyt on menossa marraskuun 6. päivä. Ja me kuvataan kohtauksia, jotka sijoittuu tuon kesäkuun paikkeelle elokuvan ensimmäiselle päivälle. Kuvais hakataan luonsa sitten myöhässä semmoista 5 kuukautta. Vesikohtauksista voisi sanoa sen verran, että yhdessäkään elokuvan kohdassa, kun ollaan vedessä, niin ei ole lämmin. Muun muassa nää rantakohatkin, niin jos tarkkaan katsoo, niin huomaa, että eihän siellä kukaan muu ole uimassa. 15 astetta siellä on ollut veden lämpötila loppukesästä. Mä en mene uimaan. Tuolla on joku 15 astetta ehkä enintään ja nyt pumpataan krokotiili ja jatkamme ne uimaan. Siinä on Janita. Ihan uusi kasetti, kato. Mikrofoni sille, että se on tässä. Eli näin. Mä oon vahvasti sitä mieltä, että hyvä elokuva ei pysty tekemään, ellei nolaa itteensä. Ja me ollaan varmaan nolattu kaikissa mahdollisissa paikoissa. Että junissa, kahvilossa, rannalla. Aista paska! Toi kersa meni. Voit huota koipaa, mä oon sanomettu päässyt. Sieltä tulee toinen. Mä oon sanomettu päässyt sitä, jos on sinne.
Haistat paska! Täällä mennään kuvausporukkaamme. Tultiin kuvaamaan hellettä kaunista uimista. Pitää evakuoida vähän komaa. Alkoi yhtäkkiä tiihkuttamaan vähän taivaan tarkkiin. Vähän joo. Moi! Tää rannalla enää ketään ole. Noin sorsa. Poliisit on tullut peräti 4 kertaa keskeyttämään meidän kuvaukset tämän elokuvan aikana. Ja yhden kerran oli muun muassa tullut hälytys graffiti-hooliganismista, kun meillä on ollut tällainen feikki, muovinen feikki graffiti sähkökoppiin liimattuna selittelemään. Niistä on kuitenkin aina selvitty, että ei siinä mitään kertaakaan ei olla jouduttu keskeyttämään kuvauksia siltä päivältä. Oikeasti pokkaa mitä graffiteja tehdä sähkökoppeihin. Tämä on tällainen irrotettava malli. Sen tuossa pöytäliinasta väsäsi ja sen on näkynyt. Tarjoajasta on sinisiä kalvoja, tarkoitettu johonkin aivan muuhun, mutta saa ihan hienon näköistä valoa, kun heittää tuon halogeeni eteen tämmöisen pyykkipojilla puisilla. Tämä on vaan varoitteinen kärähne. Elokuvan suola on mun mielestä nämä tappelu- ja taka-ajokohtaukset. Niihin on satsattu tosi paljon, niitä on käyty harjoittelemassa paikan päällä montakin kertaa. Monet kohdat on siis etukäteen testattu, että onko ne edes toteuttamiskelpoisia. Hätkä. Mut kokea saada, onks näyttääks nyt sen Mustangilta? Sakkaus toi nyt hauska. Tappelukohtausten koreografiat me ollaan etukäteen harjoiteltu paljon autotallissa ja silleen niistä on saatu mun mielestä tosi hyvät. Sit sä lyöt Merkillä päähän, sit mä teen sen kunnon liikkeen, okei? Okay? Niin siis se jälkeen mä lyön sun vatsaa, okei? Okay. Ja sen jälkeen se potkasta mulla on hitu hieno tästä läpi silleen. Pää heittää sen 2 vuotta. Hei! Vähän nopeammin reakti. Älä noin nopeasti tuo käsi siihen. Uudestaan. Sit sun pitäis, lähet vähän kauemmas vielä. Lähet vähän kauemmas sieltä sillä vielä. Okei, okay, kuvaa. Okei, okay, ja Toni lyödään klaffi 700. Casey, man. Tuli ilmaisut aina tunnille. Kuva. Okei, okay, lyö. Käy. Sä oot kitomaan mun missä mä sitten. Se pysyy se takia alla, ei se yksi potki. No sitä tarvitset monta kertaa. Jakia potkastaan mahaan, Otto 1-2. 2. Vähän. Nyt. Se on muuten osu. Leffassa oli selkeästi tämmönen pioneerihenki esillä, että Miikan käsissä niinku yö muuttui päiväksi ja päinvastoin. Meillä oli paljon tällaisia kikkailuja, mitä käytettiin ja oikeastaan aika halpoja temppuja. Elokuvahan sisältää luonnollisesti paljon erilaisia jippoja. Esimerkkinä tää jätkien kadetti, josta piti saada kiinnostavampi käsikirjoittamalla siihen B6 kone. Todellisuudessa siinä on kuitenkin litran kokoinen 50 hevosvoiman pikkumylly. Se ei liiku juuri mihinkään. Esimerkiksi näitä rallikohtauksia varten sitä on jouduttu kiihdyttämään kilometrin verran. Ja sitten nopeus on luonnollisesti vielä tuplattu tietokoneella. Vittu, olla umpimies. Joudutaan ajaa niitä vastaan. Ja jossain kohdissa, missä tämä kadetti lähtee paikaltaan kiihtymään, meillä on ollut 6 raavasta miestä työntämässä takapuskurista siihen lisää potkua. Yksi ongelma oli myös tämä, että tämä kadetti piti saada sutimaan. Ja noilla hevosvoimillahan se ei sudi, jolloin meidän täytyy pumpata renkaisiin ylipainetta, öljy tänne ja sitten vielä sitoa paksuun mäntyyn tämä auto kiinni. Minkäännäköisiä suhteita ei ollut mihinkään poliisiin, jolloin viimeiseksi vaihtoehdoksi jäi tehdä itse tämä auto kontaktimuovia käyttäen teipata kylkeen poliisin tarrat ja luonnollisesti teippasimme vaan toisen puolen rahaa säästäen. Me tehdään poliisiauto-elokuva. Me ihmetellään nyt, millä saadaan kiinni nämä katolle nämä vilkut, mutta pönttöimukupithan ovat
ilmiöisen täydellinen sopiva ratkaisu tähän. 5 metriä rautatankoa, 20 pientä jotakin läpinäkyvää pleksistä, säilytysrasiaa, 2 pönttöimukuppia, 3 valoa ja se on siinä. Tietysti kuuma liima on vielä litra. Kromatekoiset vilkut on kelpo kunnossa. Spratsi pois sieltä taustalta! Ja nyt meitsi näkyy hyvin, koska toi meni matalaksi, eikö niin? Se näkyy. Näkyy tää hyvin? Näkyy tää? Yhdessä kohdassa meillä lyödään polkupyörällä ihmistä päähän tässä elokuvassa. Ja joku olisi varmasti sitäkin lähtenyt tietokoneella toteuttaa 3D-nä, mutta meillä oli tällainen perinteisempi ratkaisu, että tehdään tähän fillariin tällainen vaihdettava muovinen 100 gramman irtopää, jolla pystyy lyömään ilman, että mitään vakavaa tapahtuu. Ja toi meni ihan vitulle multa. Myös Eerika hautakivestä saatiin tosi aidon näköinen. Se on tehty pahvilaatikosta ja päällistetty myös kirjanpäivystysmuovilla. Suurin osa elokuvan digitaalisista efekteistä on lähinnä tietysti mikrofonien poistelua ja valojen kadottamisia, mutta jonkun verran meillä on myös tällaisia ihan trikkejä, joissa on yleensä yhdistetty 2 kuvaa toisiinsa. Esimerkkinä Tonin siltakohtaus, kun Toni nousee kaiteelle. Meillä on kuva näistä raiteista ylhäältä päin. Tämä trikin toinen elementti on tämä videoklippi, jossa Toni nousee kaiteelle, joka on tietysti kuvattu vain muutaman metrin korkeudella. Mä ei tarvitse mennä sinne reunalle asti. Making offia. Kuvausryhmämme saapuu kuvauspaikalle. Kuvataan Miikan kanssa tästä aika iso ottoa. Tonil poikkee halvan köyhän näköinen rautaketju kädessä. Ja jotkut ihmettelee tätä kohtausta, missä Janita jää junan alle, vaikka todellisuudessa tämä on ehkä yksi niistä helpoimmista elokuvan tempuista. Siinäkin on ihan yksinkertaisesti yhdistetty 2 kuvaa, eli pätkä ohi menevästä junasta ja pätkä Janitasta. Joku tosi tarkkasilmäinen on ehkä saattanut huomatakin, että meillä on jopa jaksettu laittaa tuohon tuollaisia kipinöitä tulemaan noista junan lukkiutuneista pyöristä. Ne on siirretty rälläkästä siihen. Ja tää riipaiseva jarrutusääni on sitten kans eräänlaisesta sirkkelistä siihen otettu. Vihastin me! Nyt! Elokuvan äänet on ollut tosi kova työ. Sitä on tehty saman verran työtunteena kuin tätä koko elokuvaa muuten. Vaikka tämä onkin draama, niin tässä on tämän vuoden aikana äänitetty ja miksattu yli 1000 yksittäistä ääntä. Meillä on tietysti dialogia, mene, paskat, askelia, vaatteiden kahinaa, hengitysääniä, lintujen laulua, lyöntiääniä.
huitasuääniä, kaikkea löytyy. Lyöntiääniksi me ollaan kokeiltu kaikenlaista. Meillä on ollut hedelmiä ja erilaisia kankaita ja lihakimpaleita, mutta paras ääni on tullut lyömällä oikeasti vatsaan. Meillä on ollut vastanäyttelijä lyönyt toista ja sitä on sitten mikitetty tarpeeksi läheltä niin, että ollaan saatu siihen jytyä. Tässä ollaan homma valmis.